synnyin perheeseen, jossa tehdään taidetta. Joten tietyllä lailla semmoinen tietty päätös tuli jo sieltä. Ja koko lapsuuden, nuoruuden nähnyt sitä vaihetta, että minkälaista on elää taiteilijana, kun äiti on taiteilija. En vaihtaisi kyllä päivääkään, että vaikka välillä on ollut todella hankalaa. Se raha ei ole niin iso asia, että vaihtaisi elämän, mitä on elänyt, niin pois. Kun se sisäinen palo on olemassa, niin se on ihan sama, vaikka tämä maailma olisi pullollaan taidetta, niin se on vaan tarve tehdä. Tarve tehdä niin kuin näkyväksi sitä sun omaa maailmaa. Ja se, miten minä koen mun maailman, missä mä elän, mun mielestä sillä on merkitys. Sillä on tosi iso merkitys. Värit on tärkeitä. Värit ja siveltimenvedot, muodot ja tavallaan tietty tunnelma, mikä sinne syntyy sinne teokseen. Värit on mulle energiaa ja mä haluan niillä välittää myös ihmisille tiettyä energiaa. Mulla on joku kevyt visio siitä, mitä sitten on syntymässä, mutta se lopputulos on ihan yllätyksellistä sitten. Se, että se syntyy siinä tehdessä. Mun mielestä se on niin kuin itselleni mun mielestä se on kaikista mielenkiintoisinta, että mä koko ajan keskustelen sen teoksen kanssa. Tänä päivänä mä oon aika hidas tekijä. Mä katselen niitä pitkään ja ne ei ole päivässä eikä kahdessa valmiit. Menee pari viikkoa, ellei kuukausi ennen kuin mä saan työn valmiiksi niin, että mä oon siihen sitten, että mä voin hinkata jotain pientä kohtaa aika pitkäänkin. On monia hetkiä ollut sellaisia hetkiä, että on tavallaan niin kuin rakastunut omaan työhönsä. Ja ajatellut, että nyt tässä on jotain ihan mieletöntä. Mä oon jotain niin kuin uutta löytänyt. On se sitten värimaailma tai aihe tai siihen on vaan niin kuin lähtenyt syntyä jotain sellaista, jotain uutta, uudenlaista. Se on jotain ihan käsittämätöntä, että semmoinen näkymätön yhteys siihen, mitä sä teet. Se vaan tulee sinne. Kaikki vedot, siveltimenvedot, värivalinnat, kaikki. Niin kun ne vaan jäsentyy, ne löytää oikeat paikat. Tämän maailman meno on niin vauhdikasta, niin tavallaan se, että sit kun mä teen taidetta ja mä oon siinä omassa kuplassa, niin mä haen sellaista niin kuin pysähdyksen hetkeä. Mä ehkä haluan katsoa ja tuoda niitä hyviä hetkiä ja sellaista positiivisuutta värien ja niiden teemojen kautta. Se taide voi puhua sulle, kun sä käyt katsomaan, niin sä voit oivaltaa sieltä jotain asioita. Sä voit peilata sun omaa elämääsi. Maalaustaiteella on merkitystä. Se voi muuttaa koko sun elämän. Se, mitä sä oot tehnyt tähän asti, niin se voi olla, että se tuo sulle aivan uusia ajatuksia, uusia mahdollisuuksia ja sä lähdet luomaan toisenlaista elämää, mitä oot elänyt tähän asti.